Saksan kaksi isointa ja menestyksekkäintä seuraa. Kentällä aivan järjetön määrä energiaa. Der Klassikerissa ei ole kyse naapureiden välien selvittelystä, mutta Bayernin ja Dortmundin kohtaamisesta on kehkeytynyt Saksan ja yksi koko Euroopan isoimmista jalkapallokamppailuista. Tunnelataus juontaa juurensa 90-luvulle, kun Dortmund nousi tosissaan Bayernin haastajaksi voittamalla kaksi mestaruutta putkeen ja vuoden 1997 mestarien liigan finaalin Münchenin Olympiastadionilla. Tästä ei Bayernissa pidetty, ja sittemmin seureen välillä on nähty hyvin kuumia otteita. 2000-luvun alussa keltamustat joutui taloudellisiin vaikeuksiin. Juuri Bayern oli se seura, joka lainasi Dortmundille rahaa, jotta he nousivat takaisin jaloilleen. Nousun he ovat tehneet tyylillä. Silti viime vuosina punaiset on kairannut klassikereistä välillä jopa murskavoittoja, edellisen kerran viime syksynä maalein 4-0. Tällä hetkellä molemmat ryhmät ovat todella vahvoja ja hurjissa vireissä. Kutkuttava tilanne sarjataulukossa nostaa jännitteen jälleen äärimmäisen korkealle. Tiistaina koko jalkapallomaailma jännittää, kun nuori vauhdikas Dortmund ja vallan kahvassa roikkuva Bayern kohtaavat. Panoksena Saksan mestaruus.